on niin tyhmä juttu sille tavallaan kun ne sessarithan lähti sille että siinä tietyn että tuntuu, että kun käveli jossain, niin kuin, tiedät, sä, räpi jossain SM-kisoissa tai oli jossain niin kuin semmoisissa mestoissa, missä on paljon räppityyppejä, niin kaikki oli silleen, että ahti, oh, vitun kova, näin, näin, näin. Ja sitten tuli semmoinen illuusio ehkä päähän, että vitsi, nämä kaikki tietää. Mutta, mutta sitten eihän kukaan yli 30-vuotias varmaan tiennyt, enkä tiedä, tietääks edelleenkään. Mutta se, että mä veikkaan, että semmoinen lopullinen läpimurto oli kuitenkin vasta se yksinkertaista silloin puoli